Lauri Virtanen. No Virva tässä moi. Moro. Mä soittelin kuule kun mä mietin, että oltaisiko me voitu tulla käymään siellä sitä ikiliikkujan niitä osia katsomassa. Tämä tässä on isopappani Eino, ja tässä hänen veljensä Toivo. Heillä oli yhteinen haave. Ensi kerran kuulin joskus vuonna 1954, kun olin käymässä siellä Virtasella, jotka asuvat silloin siinä Myllymäessä, niin tulevan anoppini kanssa oltiin keittiössä ja siinä sitten veljekset Eino ja Toivo. Ne kulki siinä edes takaisin, ne haki kynää ja ne haki paperia ja näin sitten tältä tulevalta anopilta niin kysyn, että miten ne miehet nyt oikein puuhastelee, niin mummu sanoo sillä lailla vähäpätöisesti ja ne keksii ikiliikkujaa. Oli tämmöinen klubiaski ja sitten Saimaa-aski oli tämmöinen pitkänmallinen, niin sinne takapuolelle ne niitä. Niin joo, ne varmaan sitä ikiliikkujaa suunnitteli tupakkiaskin kanteen. Suunnittelu tapahtui Eino-papan sahalla. Äiti ja hänen serkkunsa Markku leikkivät siellä usein ja saivat vihjeitä ikiliikkujan tekemisestä. Oi että. Joo. No täällähän näyttää vähän niin kuin entiseltä. No ei nyt ehkä ihan. Kyllä tämän jollain lailla tunnistaa. Perpetuum mobile olisi ollut tämmöinen rahasampo, jos sen olisi saanut onnistumaan kunnolla. Muut tekee mitä osaa ja he tekee mitä haluaa. Olihan siinä sitten vähän semmoista niin kuin kissahännän nostoa siinä lauseessa. Mutta suurisuuntaiset ideat, salaisia kokouksia. Ja aina kun Eino näki, että Toivo tulee käymään, niin he vetäytyi keskenään sinne sivummalle. Sanaton sopimus, että siihen ei niin kuin tavallaan menty sitten muut lähelle. Kun päivän työt oli tehty, Eino-pappa kiipesi sinne talon vinttiin. Sitten alkoi semmoinen yöllä monta tuntia kestävä kropina, kun sitä hiljaa suunniteltiin. Isä kävi siellä salaa sitten, kun silmä vältti katsomassa sitä projektia, että mitä hullua ne oikein tekee. Ja heillä oli siellä tämmöinen prototyyppi, joka oli rakennettu jonkinlaisesta pyörästä, joka oli jossain telineessä. Ja sitten siinä oli kauheasti isoja vanhanaikaisia polkupyörän dynamoita niin paljon, kuin siihen niitä telineeseen mahtui. Joista virta meni sitten pieneen sähkömoottoriin, joka sitten käytti sitä pyörää, joka taas sitten tuotti sähköä sille moottorille ja moottori taas pyöritti sitä pyörää. Tässä on ikiliikkujan avaimet, mutta kun siinä on se ongelma, että tulee energiahävikkiä ja kitkaa ei pysty ihminen voittamaan. Liike hidastuu pikkuhiljaa. Eino oli ikiliikkujan toteuttaja ja rakentaja. Sanottiinkin, että Eino tekee puusta vaikka ihmisen, mutta ei saa henkeä. Hän saattoi polttaa savukkeen silloin tällöin. Ja ulkonäöstään hän oli äärimmäisen tarkka. Hän vähän piti muun muassa naisista. Naisista ja hyvistä juotavista. Toivo oli luonnonlahjakkuuskeksijänä. Hänestä olisi voinut tulla mitä vain, mutta koulunkäyntiin ei köyhällä perheellä ollut varaa. Toivon lempikappale oli Olavi Virran Carmen Sylva,
jota hän soitetti kapakoissa, kunnes rahat loppuivat. Mutta ei niitä surtu jälkeenpäin, mitä oli menetetty. Se oli uutta myllyyn vaan. Sitten hän koki uskonnollisen herätyksen, teki raittiuslupauksen ja ryhtyi vankilasaarnaajaksi. Meillekin tuli vankeja lomalle ja sitten isä otti vastuulleen, että hän palautti ne takaisin. Joskus ne karkas ja isä niitä etsi sitten ympäri Suomea. Ei niiltä ideat kyllä loppunut koskaan, aina ne jotain suunnitteli. He muotoilivat maitoliimasta vappupalloja, paistoivat munkkipannussa kumipalloja, näpersivät simpukankuorista nappeja, rakensivat rukkeja, tekivät pyykkipoikia, hammasharjoja, kampoja ja piippuja. Hyvänen aika tässä jää jo pois vaikka mitä, kun ei tässä millään muista niitä kaikkia. Mutta eräs elokuinen maanantai vuonna 1973 muutti kaiken. Kun isä kuoli sitten auto-onnettomuudessa 55-vuotiaana, niin sitten se jäi kesken se homma. Silloin rakastin niin, ja vain sinua yhä vielä kun erottiin. Eikä kukaan puhunut ikiliikkujaa moneen 10 vuoteen, ennen kuin sitten taas vuonna 90, kun pappa oli jo leski ja se olisi tässä varmaan koko ajan kyllä kuvitellut mielisensä siellä Vammalassa asuisensa. Jotenkin tuliko sitä tavaraa sitten vaan haalittua sinne vinttikomeroihin niin paljon, että siitä rupesi puhua, että mitä olisi, jos haettaisiin ne tänne teidän autotallin vintille. Ikiliikkujan suunnittelu alkoi uudestaan, nyt 3 sukupolven voimalla. Olavi-pappa ja enoni Lauri olivat mukana työnteossa ja Eino maksoi heille jopa hieman palkkaa. Mutta Einolla oli kyllä ihan erilaiset systeemit, mitä meillä tehtiin. Ei ollut kyllä dynamoita. Niin sanotun tukkirepsikan päälle, siinä ne oli semmoisella niin kuin kiskoilla ja siinä oli sitten montaala ja tröntteliä, siinä oli muovipulloa ja siinä oli sitten kuminauhaa ja jos jonkinlaista setelverkkiä. Ja mikä oli sitten se semmoinen niin sanottu kartio, se oli upotettu semmoiseen suureen sammioon, missä oli vettä, että se oli siinä tämmöisessä asennossa siinä. Ja sen mä kyllä muistan, kun Eino-pappa sanoi, että ei tämä ole se ikiliikkuja, tämä on tämä aihio, että tämä tarvitsee suuren tilan. Sanotaan nyt verrattavissa nykyään näihin atomivoimaloihin. Se oli niin täysin siihen sitten lumoutunut sitten, mutta sitten sairastui syöpään. Ja Eino-pappa sanoi, että kyllä se valmis olisi se ikiliikkuja, jos Toivo olisi saanut elää. Mutta se jäi sitten, kyllä se jäi siihen sitten. Sitten kun Eino kuoli, niin niitä piirustuksia ja suunnitelmia ja laskelmia, niitähän oli vaikka kuinka paljon sitten sellaisessa kihla-arkussa, minkä hän oli mummulle tehnyt. Ne varmaan siinä sitten purettiin isommaksi osaksi kaikki, että ei niitä jäljellä ole mitään. Mutta kummilenkkejä on vielä jäljellä. Ja mun mielestä
mun veljellä on tiedossa ne ohjeet, veljelläni Laurilla, miten se pitäisi viedä loppuun. Mutta mä vähän epäilen, että hän ei taida sitä sanoa julki. Lauri Virtanen. No Virva tässä moi. Moro. Mä soittelin kuule kun mä mietin, että oltaisiko me voitu tulla käymään siellä sitä ikiliikkujan niitä osia katsomassa. Kyllä. Niin. Ai sopii, joo. Voitko sä sitten vastailla joihinkin kysymyksiin siihen liittyen? En mä niistä mitään tiedä. Ai et tiedä. Ei. Tuutko sä haastateltavaksi? Ei. Äiti sanoi, että sä olit niin innoissas. En tosiaan oo. Se sanoo. Te ootte pöhlöjä. Mitä sä luulet sieltä löytävässä? Niin, mennään kattoo. Missä, oliko se niinku tässä huoneessa, kun se oli sitten? Se tässä. Tää oli sen niinku suunnittelu. Pyhä alue. Okei. Niin, ne osat on nyt niinku tässä. Niin loput. Niillä on nyt mitkä on jäänyt jäljellä. Joo, näin. Suurin osa on mennyt jo. Romupolttaa. Joo. Tiedätkö sä mistä toi on? No. Polkupyörästä. Tää on tää polkupyörän... Runko. Joo. Pätkä. Ja toi on Äkeen laakerin laippa. Juu, täällähän on auton vauhtipyöräkin muuten jo laitettu tonne painoksi. Mitäköhän tän koneen oli tarkoitus sitten tehdä? Pyöriä ilman polttoainetta. Ikiliikkuja ihan oikeesti miettikää nyt sitä järjellä, eihän sitä pysty tekemään, mutta ei se mahdottomuus ole tehdä semmonen pyörivä laite ilman mitään polttoainetta. Ei, se on ihan kaksi eri asiaa, ikiliikkuja ja ilman polttoainetta käyvä periaatteessa niin kuin moottori. Mutta sulla ei ole piirustuksia päässä, että voisit niitä... Niin, jos mä tekisin, niin kyllä mä tekisin ihan eri lailla. Ihan oman pään mukaan. En mä näitä ideoita käyttäisi. Okei. Kato, kyllähän se kehittyy päävuosien takana eri sukupolvilla erilaisia. No, onko sä ihan tosissaan ajatellut, että teet? Ei. Oo ajatellut.